Meillä on nyt hauskaa, että näin moni päässyt kuuntelemaan ja saadaan tilaisuus pidettyä. Meillä on sitten tänään tekniikan-tohtori Heikki Sipilä puhuu aiheesta Merkuriuksen perihiilisiirtymän laskemisesta. Ja Heikki Sipilä on tosiaan väitellyt teknisestä fysiikasta jo 1978 ja toiminut päätiedemiehenä Fysiikan instituutissa ja Outokummun kaivos- ja metallurgian yhtiössä. Hän on ollut perustamassa monia yrityksiä ja ollut meillä luonnonfilosofian seuran jäsenenä hallituksessa 2008 ja 2010 ja aktiivijäsen monia vuosien varrella täällä esitelmeenkin pitänyt. Ja ansiolista on tosi pitkä, se on tullut Tieteellis-teknisen akatemian jäsen vuodesta 1996 ja on paljon julkaisuja, lähden niitä tässä luettelemaan, mutta täydennän, mutta sitten jos haluat jotain lisätä tähän niin kuin esittelyyn, niin ole hyvä. Joo, kiitoksia. Tämän sain inspiraation niin tämän esityksen pitämiseen, niin tuossa viime syksynä professori Gricek Prahasta oli esitelmämässä konferenssissamme ja sitten hän oli juuri äsken julkaissut kirjan, jossa hän matemaattisesti tarkasteli useita niin kuin suhteellisuusteoriaan liittyviä asioita ja hänellä oli niihin aika lailla kaikenlaista kritiikkiä. Ja yksi, josta hän kirjoitti pitkään siinä kirjassaan, oli tämä Merkuriuksen perihiilisiirtymän laskeminen. Ja tämä aihe on periaatteessa on vanha, 150 vuotta sitä on tutkittu. Ja sitten mä olen Tuomon kanssa vuosien varrella ollaan tästä keskusteltu, että meillä on tämmöistä taustaa. Tämä on niin kuin hyvin tärkeä ilmiö ollut, niin kuin tässä esityksessä seuraa, niin yleisen suhteellisuusteorian tämmöisenä kokeellisena havaintona, jota on sitten selitetty. Mennäänpä tästä nyt eteenpäin. Eikö se mennytkään tuosta? Eikö tuosta? Noin. Mulla on tässä esityksessä tämä sisältö, siinä on tämmöinen historiallinen katsaus tästä ja sitten keskustelin tästä Einsteinin ratkaisusta ja sitten tämän radan stabiilisuudesta, sitten tämän Gricekin kritiikistä tähän ratkaisuun ja sitten Tuomo Suntolan ratkaisusta ja sen periaatteellinen ero tähän GR-ratkaisuun. Ja sitten mulla on tuossa lopussa, mä esitän vanhan jutun mikä itse tein tästä aiheesta, se on sinänsä mielenkiintoinen ja sitten yhteenveto. Mennäänpä tässä eteenpäin. Tämä taivaan mekaniikka, niin se kun matematiikka kehittyi valtavasti, niin taivaan mekaniikkaa alettiin tutkimaan. Ja sitten havaintotekniikka edistyi 1800-luvulla merkittävästi. Se otettiin valokuvia ja niistä pystyttiin tarkkaan mittaamaan niin planeettojen paikkoja. Ja sitten Newtonin mekaniikan avulla niin ryhtyi tekemään laskelmia, miten nämä muut planeetat, niin miten ne vaikuttavat toisten ratoihin. Erityisesti tätä Merkuriuksen rataa, niin sitä tutkittiin tarkasti. Kaikki planeetat niin ne kiertää aurinkoa suunnilleen samassa tasossa ja samaan suuntaan. Ja ne on tietenkin paljon Merkurista suurempia, niin niillä on gravitaatiovaikutus Merkuriukseen. Kun ne kiertää samaan suuntaan, niin ne yhdessä niin ne kiertävät tätä Merkuriuksen elliptistä rataa niiden planeettojen pyörimissuuntaan. Ja tämä mitattiin aika tarkasti ja saatiin luvuksi 575 kaarisekuntia 100 vuodessa. No, tämä oli mittaustulos. No sitten tämän
Newtonin mekaniikan avulla sitten laskettiin, että paljonko sen sitten oikeasti pitäisi näiden planeettojen kiertää tätä Merkuriuksen rataa. Ja sitten saatiin tulos 532 kaarisekuntia 100 vuodessa. Tässä kävi tällä tavalla, että tämä periheli, niin se kiertyi nopeammin, mitä nämä mittaukset ja laskut osoitti, ja saatiin tämmöinen 43 kaarisekuntia 100 vuodessa. Se on jo sinänsä aika hyvin mitattu se tekniikka, valokuvaustekniikka, niin se oli suhteellisen tarkkaa. Ja tätä sitten tietenkin ihmeteltiin ja yritettiin selittää tätä fysiikassa ja tähtitieteessä ilmiöt pyritään selittämään tietysti olemassa olevilla malleilla ja teorioilla. No, tätä mitattiin yhä tarkemmin ja tämä oli tarkin tulos 1800-luvulla ja en ole kyllä, voi olla, että tämä hänen tuloksensa, hän on antanut datan näinkin tarkasti 43 kaarisekuntia 43,37 ja tämä saattaa olla se, sen yhden mittaustuloksen tarkkuus ja tätä sitten myöhemmin palataan asiaan, niin Gricek kritikoi sitten, että pystytäänkö niitä näin tarkasti, kyllä yksittäisiä varmaan saadaan näin tarkasti mitattua. No, tämä oli kuitenkin aika tarkka mittaustulos. Ja tämä toi haastetta sitten tietenkin fyysikoille. No, tätä yritettiin ratkaista sitten tähtitieteellisen keinoin. Tämä oli kuuluisa tähtitieteilijä, tämä Verrier, miten se nyt lausutaankaan, niin hän on tunnettu siitä, että hän Uranuksen radan anomalioilla hän pystyi seittämään, että missä on Neptunus, ja hän ennusti sen paikan ja sieltä se löytyi. Ja hän sitten tätä samaa metodia hän tietenkin yritti sitten soveltaa myöskin tähän Merkuriuksen erikoisen radan tai tämän kiertymisen selittämiseksi. Hän ajatteli, että siellä voisi olla Merkurista lähempänä aurinkoa oleva planeetta, joka annettiin nimi Vulkaan, ja sitä yritettiin kovasti etsiä, mutta ei sitten löytynyt. Ei löytynyt. Et se ei toista kertaa tai onnistunut tämä sama juttu. No niin, tässä sitten oltiin. Että ei päästy eteenpäin Newtonin mekaniikalla. Ja Einstein kehitti yleisen suhteellisuusteorian. Ja hän sitten hän ratkaisi siihen perustuen, hän esitti lausekkeen tämän perihelin edistämällä. Ja tämä työ häneltä tämä laskeminen kuulemma kesti 2 vuotta. Ja hän julkaisi tämän tuloksen 1915, jolloin hän julkaisi myös yleisen suhteellisuusteorian. Ja tämä laskeminen oli, Gricek esitti kirjassaan, että kuinka vaivalloista se laskeminen oli, koska se Einsteinin yleisen suhteellisuusteorian se perusyhtälö, niin sehän näyttää yksinkertaiselta. Mutta kun se avataan osinsa nämä matriisit, niin siitä tulee pari sivua osittaisdifferentiaaliyhtälöitä. Ja niitähän tietysti ne saa tietenkin yksinkertaisemmaksi, kun ottaa näitä symmetrioita huomioon. Ja silti siellä jää koko joukko pahoja elliptisiä integraaleja, joita Einstein ei itse oikein osannut laskea, että hänellä oli sitten hyviä kavereita, jotka oli parempia matemaatikoita, ja sitten hän sai laskettua sen ja sai sille kaavan tälle lausekkeelle. Mä tässä näytän sen, minkälainen se tulos on. Yksinkertainen kaava kuitenkin, tässä on 1 vuoden perihelikiertymät, siellä muuttujia ei ole kovin paljon, siellä on tuo A tuolla, niin se on sen pääakselin etäisyys auringosta, ja siellä on kiertoaika ja Merkurisen kiertoaika ja vallonnopeus. Tuo sulussa oleva juttu on se eksentrisyys. Mutta se on vuodessa aika pieni, mutta 100 vuodessa sieltä
saadaan tuo tulos. Eli tämä osoittaa vain, että kuinka kauhean tarkasti pitää nämä tähtitieteelliset mittaukset tehdä, että tämä saadaan näkyviin. Mutta kaikki kunnia näille valokuvaajille, jotka kuvasivat näitä. Noin. No, tätähän on nyt pidetty sitten tarkkana ja oikeana niin yli 100 vuotta nyt. Ja nyt Rizek lähti tutkimaan tätä, koska tämä ongelmahan on tässä, että tässä pitää vähentää toisistaan 2 aika suurta lukua. Ja ne kummassakin luvussa virheet, ne helposti näkyy sitten siinä erotuksessa. Ja tätä Rizek niin tutki sitten ja tässä Einstein, hän ei esittänyt mitään analyysille, sillä matematiikalle ei mitään niin virherajoja. Hän joutui tekemään sinne likiarvoistuksia, että hän pystyi ne elliptiset integraalit integroimaan. Se on niin yksi, että siinä ei ole virherajoja esitetty. Ja sitten toisaalta tämä Perihelin edistämä Rizekin mukaan, niin se ei ole niin vakio koko 100 vuoden ajan. Että jos tehdään niitä yksittäisiä havaintoja, niin niistä saadaan niitä desimaaleja. Mutta sitten mikä se olisi keskiarvo 100 vuoden yli, niin siitä ei ole oikein hyvää virherajoja olemassa. Mutta tulos on siitä huolimatta, jos mä oman mielipiteeni tästä esitän, niin ensinnäkin se laskeminen, niin se on kuitenkin niin, monet matemaatikot on käynyt sen läpi moneen kertaan ja 100 vuoden aikana, ja se tulos on niin kuin varmasti se on aika lähellä tätä 43,2 sekuntia 100 vuodessa. Ja tämä likiarvon, tietysti olisi hyvä tietää ne rajat, mutta kyllä se varmaan on hyvinkin lähellä tuota. Ja sitten mittauksen virherajat, niin tietysti ne olisi hyvä tietää, mutta niin kuin tuossa mun johtopäätös on, että mä en usko, että nämä virherajatarkastelut, niin että ne toistajan kuitenkaan mitään oleellista uutta, että siellä olisi 43,25 plus minus 25 tai jotain. Mutta tietysti on hyvä käydä korrektissa fysiikassa ja matematiikassa, niin nämä virherajat olisi hyvä olla olemassa tiedossa. Jos palaan vielä tähän Einsteinin, millä tavalla vaikeasti tästä hänen yleisestä yhtälöstään nämä lasketaan, niin sitä ei niin kuin, suoraan niistä kukaan ei ole laskenut. Siitä on tehty semmoisen niin kuin, matalan gravitaatiokentän likiarvolausekkeet ja siitä se on laskettu. Ja sitten tämä on, joka on tässä jännittävä juttu, että tämä likimääräinen ratkaisu, niin se on aina sisältää myöskin radiaalisen komponentin. Niin siitä keskustelu on jäänyt hyvin vähäiseksi. Ne on tyytyväisiä, kun ne saa tämän kiertämään laskettua, mutta tuosta ei sitten puhuta sen enempää. No se radiaalinen komponentti, vaikka se on pieni, mutta nyt jos katsotaan, vaikka joku asia on pieni, jos se kumuloituu, niin se merkitys tulee suureksi. Ja siitä on nyt jonkun verran ristiriitaista näkemystä. On joitakin kirjoja, hyvin monissa kirjoissa tätä on esitetty, niin joidenkin kirjojen mukaan näyttäisi, että tämä komponentti niin se divergoi ajan mukana. Ja joidenkin kirjojen mukaan niin se on pyyhitty tämä ajatus yli. Että en ole varma tässä, että kummin tässä käy, mutta tämä on erittäin tärkeä juttu tämä divergointi. Se oli mahdotonta näiden viime vuosikymmeninä, niin se divergoinnin numeerista laskemista oli mahdotonta tehdä, koska mehän tiedetään, että varmaan Merkurius on ollut radallaan niin miljardeja vuosia ja
ja se on kiertänyt aika monta kertaa miljoonien ja miljardien vuosien kuluessa, että vaikka se menisi muutaman sentin vuodessa, niin se olisi jo kadonnut kokonaan paikaltaan. Että tähän on kyllä syytä kiinnittää huomiota. Tämä lähestymistapa, mikä oli Einsteinilla, niin se oli niin kuin erittäin niin kuin vaivalloinen, mutta Tuomo tässä Dynamic Universe-mallinsa mukaan, niin hän on kehittänyt siihen uuden selkeän laskentatavan, joka perustuu vektorialgebraan. Tietenkin siinäkin on jonkun verran laskemista, mutta ei siellä ole mitään elliptisiä integraaleja ja tämmöisiä vaikeuksia, vaan se on ihan selkeätä algebraa. Ja sitten siinä myöskin niin siellä ei synny mitään radiaalista komponenttia. Että tulos on sillä tavalla hyvä. Ja tässä on periaatteellinen ero on tässä Tuomon kaikissa näissä hänen niin mallissaan ja yleisessä suhteellisuusteoriassa on tämä, että Einstein niin postuloi tuon ekvivalenssiprinsiipin. Ja Tuomolla on tämä energian säilyminen on tämä tämmöinen, voisiko sanoa sitä postuloinniksi, mutta niin siihen on kyllä aika hyvät perusteet. Että tässä yhteydessä mun täytyy tästä Einsteinin postuloinnista niin kuin muutama sana kertoa. Että nimittäin Einstein, hän oli tutustunut Machin teorioihin ja fysiikkaan, ja Mach ehdotti, että tämä massan inertia, ja se johtuu tämän koko maailmankaikkeuden muista massoista, mutta ei sitä Mach pystynyt koskaan laskemaan. Einstein niin yritti sitä hartaasti laskea sitä, mutta hän ei niin kuin pystynyt siihen. Ja se mitä hän teki, niin mä olen kutsunut sitä, että hän käytti sitten Aleksanteri Suuren metodia tässä. Niin kun Aleksanteri Suuren piti avata tämmöinen solmu, jota kukaan ei osaa avata, niin hän otti miekan ja katkaisi. Niin näin Einstein teki samalla tavalla. Kun ei osannut ratkaista, niin hän postuloi sen. Ja se on niin semmoinen pitkällä tähtäyksellä, niin se tulee olemaan niin hänen teoriassaan niin semmoinen fataali virhe. Ekvivalenssiprinsiippiä, niin sitähän niin jos muistatte, niin kirjoissa kerrotaan sitä jo Galileo Galilei tutki, että hän Pisan tornin kiipesi ja pudotti lyijykuulia ja rautakuulia ja huomasi, että kappas vaan toinen, vaikka se on painavampi, sitten ne putoaa samalla nopeudella. Ja vähän tarkemman kokeen teki Newton laittoi heiluria ja laittoi erilaisia punnuksia ja samanmittainen heiluri heilui vähän samalla nopeudella. Sitä tarkennettiin, kunnes nykyään tällä tavalla tämä ekvivalenssiprinsiippi on mitattu jollain 1/10 potenssin 12 tai 13 tarkkuudella. Mutta siinä on yksi mutta. Sitä, että onko tämän inertian ja gravitaation suhde, säilyykö se samana eri gravitaatiotilassa, niin sitä ei olekaan mitattu kovinkaan tarkasti. Mä kysyin Unni Kriisanenilta, joka on meille täällä käynyt esitelmässä silloin, mä kysyin häneltä, kuinka tarkkaan tämä on mitattu, niin hän sanoi, että 4 numerolla. Ja se on niin tavattoman vähän, jos me tutkitaan ilmiöitä, jotka joko pitkän ajan kuluessa tai jossain niin isoissa gravitaatiokentissä, niin ei siellä enää teoria päde. Minusta tämä on tämä radikaalinen ero tässä. Tuomo ei tarvitse tehdä ollenkaan tätä postulaattia. Hän pystyy vetämään sen teorian läpi täysin ilman sitä. No, se oli tämmöinen pieni sivuhyppäys tähän. Ja tästä mä kerroin tästä jo. Ja
että sun periheliedistämä lasku, niin se on niin kuin sillä tavalla pätevämpi, että lausike on kyllä sama kuin GR:ssä, koska siinä on kysymys pienestä gravitaatiokentästä. Merkuri pysyy radallaan, mutta tässä niin mä uskoisin, että jos tehtäisiin näin, että jos joku laskisi niin kuin ihan tarkkaan sitten yleisestä suhteellisuusteoriasta tämän periheellisyyden arvon ja sitten Tuomon teorian mukaan arvon, niissä olisi kuitenkin pieni ero, mutta se ero on niin pieni, että taas se hukkuisi sitten tähän kokeellisen mittauksen virheeseen, että tämä ei sillä tavalla, tällä ei pystyttäisi erottamaan, että kumpi on oikeampi teoria. Yleinen suhteellisuusteoria on todella niin sillä tavalla hyvä teoria, että se tiettyyn rajaan saakka ennustaa ilmiöt oikein hyvin, mutta sillä on sitten sillä mallilla tietty raja, jonka ulkopuolella sitten luonto karkaa tämän mallin ulottumattomiin. Ja luonto kai on aina oikeassa. Joo. Tämä radiaalikomponentti, niin, josta mä mainitsin, niin se on tosiaan sillä tavalla jännä, että se kannattaa tutkia, että jos se on se GR-mallissa, niin jos se on divergoiva, siinähän menee valtavan kauan. Se on myöskin sillä tavalla teoria, niin se tuottaa ne erot pitkän ajan kuluessa, mutta silloin se erohan on dramaattinen, että planeetta pysyy radallaan tai sitten se karkaa kokonaan. Ja kun me tiedetään, että siellähän se on ollut, niin ei mallin voi sallia sen karkaavan, niin silloin malli karkaa. Joo, niin kuin mä sanoin, tämä olisi niin kuin ihan mielenkiintoinen nuorelle fyysikolle tämmöinen tehtävä, että hän kävisi läpi nämä ja yrittäisi jopa tarkempaa numerista ratkaisua, mitä nyt on laskettu. Ensimmäisessä vaiheessa voisi ottaa niihin sarjakehitelmiin vähän termejä lisää ja sitten pyrkisi tutkimaan, että onko tämä rata stabiili vai aiheuttaako se radiaalikomponentin Merkuriuksen rataan. Että nämä pienen gravitaatiokentän alueella erot ovat pieniä, mutta lähellä mustaa aukon tämä GR ja DUn ennusteet todella poikkeaa paljon. Ja pienessä kentissä erot tulee näkyviin suurina, kun aikaa kuluu kauan. Tässä mun täytyy kertoa, niin kuin, tarinointikin on hyvä välillä kertoa, kun se oli varmaan 98 se esitelmä tuolla, se oli Säätytalolla, Tuomo piti esitelmän ja Tuomo kutsui minut sinne kun me ollaan tunnettu pitkään toisemme ja siinä kutsussa Tuomo sitten muun muassa sanoi, että hän pystyy antaa selityksen inertialle. Ja niin on, ja Tuomo pystyy teoriassa kvantitatiivisen mallin esittämään, mistä inertia syntyy, ja sitä ei ole kukaan tehnyt aikaisemmin. Ja sitten mä kutsuin myöskin mun tyttäreni kuuntelemaan tätä samaa esitelmää silloin, ja tytär opiskeli silloin teknisessä korkeakoulussa sähkötekniikan osastolla, ja hän oli semmoisen osaston lehden päätoimittaja. Hän tuli sitten haastattelemaan Tuomoa. Ja tytär on aika hauska kirjoittaja sitten ja kirjoitti tämän jutun ja sitten loppuun hän sitten laittoi sitten lauseen niin, että Tuomo on astunut jättiläisten varpaille. Mennään tässä nyt eteenpäin, jos olisi vielä. Näistä vielä muutama näistä tosiaan näistä kosmologian ennusteista, niin ne tietyt ennusteet ne poikkeavat paljon ja niitä kyllä jo löytyy. Että tätä tiedeyhteisön reaktiota, sitä on nyt mielenkiintoista nyt seurata sitten.
siellä tosin pyritään pelastamaan aina tilanne laittamalla sitten yksi uusi parametri, joka se selittää sitten vanhan teorian. Mä esitän nyt tämmöisen hauskan jutun tai mielenkiintoisen jutun, jonka mä tein 25 vuotta sitten näihin liittyen, kun mä olin ryhtynyt seuraamaan aktiivisesti mitä Tuomo on tekemässä ja erityisesti mua kiinnosti tämä inertia, minkä mä sanoin, kun sillä kyllä mä olisin muutenkin tullut kuuntelemaan, mutta mulla oli todella kiinnostunut kuulemaan, mitä Tuomolla on siitä sanottavaa. Ja sitten mä itse muistin, että mä oli meillä bisnesmatkoilla usein Outokummusta, oltiin tuolla Neuvostoliiton puolella ja myös Venäjällä. No kyllä taittiin siellä Venäjälläkin olla, mutta silloin nehän teki kirkoista sitten ateismin museoita. Ja siellä Iisakin kirkko, jossa moni on saattanut käydä, niin siinä oli keskellä laitettu Foucaultin heiluri. Ja se oli tosi hieno Foucaultin heiluri, että sitä niin kuin, kyllä katseli ilokseen, ja se oli aika, vaikka se ei uskontoon kuulukaan, niin se elämys on kosmologinen. Koska jos sä katsot Foucaultin heiluria, niin se pitää sen heilahdustasonsa, eikä se välitä mitään maapallon pyörimisestä. Että siinä niin kuin, tosiaan niin ymmärtää, että kyllä sitä täytyy olla joku massiivinen asia, joka määrää sen heilahdustason. Ja mikä muu se massiivinen on, kun koko tämä maailmankaikkeuden massahan se määrää sen ja pitää sen paikallaan se heilahdustason. Nythän näin muualla en ole nähnytkään näin hyvää Foucaultin heiluri. Nythän se on kirkkona taas mutta se oli kuitenkin ihan ilo katsoa, se on melko korkea ja komea, jos varmaan olette käyneet siellä. No niin, kuitenkin mä mietin tätä Foucaultin heiluria ja muita näihin inertiaan liittyviä asioita, niin sit mä mietin tätä ongelmaa ja erikoista, missä mä tätä mietin, niin mä olin kuntosalilla tuolla Iso-Suomenassa. Mä poljin kuntopyörää ja siinähän ei ole paljon mitään tekemistä, niin minähän mietin tätä juttua ja sitten mä sain ajatuksen, että mitenkäs jos tämä Merkurius, niin sehän on niinku taivaallinen Foucaultin heiluri. Ja että senhän pitäisi pysyä siinä sen ihan pitää tasonsa, kun niinku tuolla Iisakin kirkossakin. Ja sitten mä siellä pyöräillessä niin mietin, minkä takia se ei pidäkään sitä heilutustasoa. Ja mä sitten sain siinä semmoisen ajatuksen, että kyllähän se heilutustason, se joka sen määrää, niin se on aika massiivinen, mutta tämä maailmankaikkeus, niin Tuomon teoriassa, niin sehän on äärellinen, sillä on äärellinen massa. Ja sitten ajattelin, että kyllä aurinkokin on aika suuri, että ei se nyt ihan olematon ole, että mä ajattelin, että mä vertaan tätä auringon aiheuttamaa inertiaalitasoa ja maailmankaikkeuden inertiataso toisiinsa. Ja sitten katson, että missä suhteessa se aurinko vaikuttaisi tähän kokonaisinertiatasoon. Ja ajattelin, että otin mitaksi näille inertiaalitasoille sen, että koko maailmankaikkeus, niin täällä kaikki massathan, meillä on tämä nollaenergiaperiaate, niin siinä potentiaalienergia tai tämä gravitaatioenergia ja kineettinen energia, ne on yhtä suuria. Ja helpointa on ottaa tämän potentiaalienergian arvoksi MC2, joka on että me ollaan niin syvässä potentiaalikuopassa täällä nyt tällä hetkellä kuin MC2. Ja sitten taas se auringon potentiaalikuoppa, niin sehän voi taas helppo laskea sitten
missä se Merkurius on auringon suhteen. Ja sitten mä ajattelin, että otan tällä suhteella kerron auringon pyörimisnopeuden ja katso minkä verran se vaikuttaa sitten tähän Merkuriuksen rataan. Vaikuttaako se siihen? Onko sille? No joo. No, tämä oli aika jännittävä tulos, että mitä se oli eri asia, mitä se merkitsee, sitä voidaan keskustella. Mä tulin kuntosalilta kotiin ja kaivoin kirjoista ne luvut vaan sitten, koska ei tässä mitään laskemista, kun se suhde on vaan ja sitten kertoo sen auringon pyörimisnopeuden, niin näin, niin tämä oli mun kysymys. Ja se koko avaruuden potentiaali on MC2 ja tuo Merkuriuksesta niin auringon potentiaali on kanssa yksinkertainen juttu. Ja no niin, tämä oli tämä mun kuntosali juttu ja mä panin numerot paperille, niin tuli 43 sekuntia 100 vuodessa. Mä olin aika ällistynyt. Ja mä edelleenkin olen ällistynyt. En mä usko, että tämä on kuitenkaan niin mikään yleinen ratkaisu, mutta se, että siellä on muutamia isoja muuttujia, gravitaatiovakio, auringon massa ja sitten siellä on Merkuriuksen etäisyys ja sitten siellä on auringon pyörimisnopeus. Nämä kun pannaan lausekkeen, niin tulee tuommoinen luku, niin tämä oli se, niin se yllätys tässä näin. Ja nyt sitten mä tutkin tätä kirjallisuutta vielä pikkusen lisää ja auringon pyörimisnopeus on kaikista epävarmin tässä, kun se pintaosa pyörii hitaammin. Mä huomasin, että sisäosat pyörii sitten vähän nopeammin ja se johtui sitten suurempaan arvoon. No, nämä niin tuli mieleen nämä asiat. Mä kaivoin vaan pöytälaatikosta, tuolla on 25 vuotta siellä, niin kun mä katsoin näitä Kritiski-juttuja. Mä olin tästä vähän kanssa, kun mä ajattelin, että ei tämä varmaan voi toimiakaan, kun tuo ei mene nyt ihan tarkasti. Ja sitten mä tein tavallisesti mä näitä sitten hääräsin, ei aina niin siellä kuntoperäisellässä, vaan yleensä mun ollut viikonloput kesämökillä. Mulla on kehitysvammainen poika ja mä olen sen kanssa siellä mökillä ja lämmittelen saunaa ja teen pannukakkoa ja sitten silloin kun ei ollut puhelinta, niin silloin oli hyvä miettiä avaruusasioita. Nyt on vähän hankalampaa, kun ei saa niin paljon rauhassa. Niin, no joo, siihen tuli tämmöinen vähän liikaa, niin mä kokeilin sitten sitä, tein sitten että miten kun se auringon pyöriminen pikkuhiljaa hidastuu tämän kosmologian mukaan. Ja mä auringon koordinaatiosta mä katsoin, että kuinka paljon se, minkä kulman verran se Merkuriuksen nähden se hidastuu. Niin tuohon jos on Hubble-vakioita tuommoiset luvut, niin siitä tuli -3 sekuntia, että taas oli sattuma. Että tämä on niin aika sillä tavalla ihmeellistä. Mä en niin todella näin. No nyt sitten, kun mä olen miettinyt, että onko tämä nyt sitten sattuma, sehän on mahdollista, että vaikka mä heitän nuo isot luvut siihen rulettiin, niin sieltä tulee sitten toi, mutta onko se todennäköinen, että se on sattuma? Ja en mä ole löytänyt tähän selitystä sen takia, että mä kyllä luotan näihin yleisiin laskuihin, mitä tulee DUsta, että se antaa kentissä niin nämä oikeat perihelikiertymät, mutta tätä, että onko sinne jotain sellaista juttua, että onko se rata jostain syystä suotuisa sitten, että tämä Merkurius on asettunut sellaisen tilaan, joka täyttää nämä ehdot, vaikka se toteutuukin kuitenkin niin hyvin, niin tällä on normaalilla perihelilaskulla, että toi on en mä sitä osaa ratkaista. Siellähän on
on sitten näitä muita tämmöisiä jänniä ongelmia näissä planeettojen radoissa. Esimerkiksi ne ratojen etäisyydet noudattaa tiettyä sääntöä, jotka Ari Lehtohan on niin kuin kaikista parhaiten mun mielestä niin kuin laskenut hänen mallillaan, että ne ei niin kuin kuulu oikein sekään selitys millä tavalla, millä Ari antaa nämä selitykset, niin ei se niin kuin sovi mihinkään semmoisen normaalin fysiikkaan. Eikö näin voi sanoa, että ei sitä voi johtaa mistään. Se Arin johto on kyllä sinänsä pätevä se, mutta se tulee toisesta suunnasta. Mä en tiedä, että on tämä, jos heittää nuo numerot pöytään, niin saako niistä tuloksen. No, mutta DEU-laskima on hyvä ja käytännöllinen ja se toimii niin kuin insinöörimallin kuuluukin toimia. Voiko tulla mulla jotain kuvia tuossa vielä? Niin ja tästä mä vaan mun mielipiteet tässä, että tätä Tuomo on pohtinut, olet laskenut näitä Linnunradan keskustan mustan aukon niin näitä pyörimisliikkeitä ja siellä on niin isot erot tulee GR ja DU välillä ja siellä on ristiriita. Ja no nyt tämä viimeinen lause tässä on kanssa se, että valtavasti on fyysikot uhranneet työtä niin yleisen suhteellisuusteorian ja kvanttimekaniikan yhdistämiseen. Niin eihän se voi onnistua, koska aika suurella todennäköisyydellä tämä GR niin kuin ei kuvaa luontoa ääriolosuhteissa, niin silloin niiden yhdistäminen ei kerta kaikkiaan ei voi onnistua. Se työ on hukkaan heitettyä työtä. Upsista meni kerralla. Mennään sinne vielä loppuun kuitenkin. Näin. Niin, tuossa on yhteenvetona vaan, että tämä Merkuriksen ratalasku, niin sehän on tietysti tänä päivänäkin se on niin kuin sillä on merkitystä, että sillä voi verifioida teorioiden paikkansa pitävyyttä. Mutta se ei niin kuin riitä, että muuta tarvitaan. Se on niin kuin selvä. Joo, ei tässä mulla oikeastaan muuta. Tämä oli tämä mun esitykseni historiasta nykypäivään. No niin, kiitos. Aplodit, vaikka lehdistö ei ole paikalla tänään. Hyvä, näinkin meillä on Luomokin täällä paikalla. Ja nyt sitten olisi hauska keskustella, kun on päästy tämmöiseen meidän perusaiheeseen takaisin taas, että ollaan luonnonfilosofian ytimessä ja tuolla lopussa oli aika suuriakin linjoja sitten. Kaikkia me melkein toisemme tunnen, mutta jos sitten jokainen, joka pyytää puheenvuoron, niin sanoisi kuitenkin nimensä, niin se jää jotenkin sitten dokumentoitua paremmin, kuka sitten puhuu. Kovalla äänelläkin sitten minun ääni ehkä kuuluu, ja hän on yleensä käytetty tätä mikrofonia, mutta nyt ollaan täällä pikkusalissa. Tässä pärjää. Joo, tämä taivaan mekaniikka, niin se on ollut ja on edelleen. Niin ja no Soinihan taas pyydässä. Joo. Nimeni on Esa Soini. Mä oon kyllä valmistunut tekninen fysiikan osastolta Otaniaksi, mutta on dilettantti tässä asiassa. Mutta muutama ajatus, että että Merkuri on ollut radallaan 5 miljardia vuotta, ei ollenkaan kerro, että onko se huomenna radalla. Se on ihan selvä asia. No niin. Joku laskelma on, että koko aurinkokunta on epästabiili itse asiassa periaatteessa. Että se voi koska tahansa kanssa karata kaikki. Mutta se on sivuseikka. Niin, no se on taas sitten kvanttimekaniikkoja. Joo. Mustia. Mutta sellainen
mä tuossa törmäsin viime viikolla sellaiseen tietoon, mä sitä aikaisemmin törmäsin, en tiedä onko se vanha tieto, mutta tähtitiede, että Merkurius jostakin syystä, jota me emme tunne, supistuu koko ajan. Se koko ajan menee kasaan. Ja me ei tiedä, mistä se johtuu, mutta on sellainen havainto on astronomiassa tehty, että Merkurius supistuu. En tiedä, onko sillä mitään vaikutusta tähän asiaan. Mutta se on yksi tämmöinen. Toinen kysymys on tämä, että kun ajatellaan sitä, mikä on tämän universumin niin kuin massavaikutus kontra aurinko tai aurinkokunnan massavaikutus tähän Merkuriuksella tai niin tahansa täällä, niin onko kukaan laskenut sitä, että koska tämä massavaikutus riippuu etäisyydestä, sen potenssiin kohdalta, niin missä se on se universumin muun massan keskipiste, kuinka kaukana se on, voiko se verrata tähän? Sitten mehän ei tiedä, miten pimeä energia, pimeä massa on jakaantunut. Kyllä tässä vähän niin kuin, on vähän raapimista vielä päässä, että miten tämä lasketaan tämä vaikutus. Se missä se keskipiste on, niin se on mun mielestä se on niin kuin tässä näin, missä me olemme. Se on keskipiste. Se on myöskin tuolla nurkassa ja joka paikassa, että se on vähän hankala tämä niin kuin Tuomo mallissa, niin minusta se on oikeastaan aika luonteva ajatus, että se on neliulotteinen tämä meidän avaruutemme geometrialtaan. Että niin kuin nämä nykyastronomien mielestä, niin nehän puhuu, että se on kolmiulotteinen. Mä sitten kysyin sitten kerrankin yhdeltä fyysikolta, että näytä nyt, mistä se on nyt pamahtanut alkuun, näytä sormella. Ei sitä näyttänyt. Että mä muistan, että mä lapsille, ennen kuin mä tutustuin Tuomon teorioihin, niin kun ne lapset aina kysyivät tämmöisiä, että just vähän sama, että missä tuo avaruus niin päättyy, missä se reuna on. Mä sanoin, että kyllä isä tietää, mistä se isä, ja mä sanoin, että se on nyt tässä se reuna. Se on kyllä tuolla naapurin puolellakin, että nyt me ollaan sen reunalla kaikki. Silloin mä jopa arvasin, silloin sanoin niille, kun vielä me liikutaan vielä valon nopeudella. Että sitten kun mä menin kuuntelemaan Tuomon esittelemään, Tuomo oli kehittänyt oikein täydellisen matemaattisen mallin kuvaamaan tätä. Joo, se oli tosi kiva kuulla noista sun vanhoista mietteistä. Varmaan niistä keskusteltiinkin silloin 25 vuotta sitten. Keskusteltiin. Olen unohtanut tuon Foucaultin jutun kokonaan, että se on erittäin mielenkiintoinen. Joo, kun se tuntui loogiselta, että näin on, ja sitten kun se sattui paikalleen. Hahmottamaan, että me ollaan täällä, kun auringon gravitaatio kuopassa, niin se eksentrisyys tekee sen, että me ei olla niin kuin tasossa, vaan ollaan pienessä kulmassa. Joo. Mutta siinä pitäisi tämä 4D-geometria sitten ilmeisesti tuottaa laskelmiin mukaan. Joo. En osaa yhtään vastata, mutta olihan se hämmästyttävä tulos kyllä. Oli se jo, että mä ällistyin, kun se tuli tuosta. Mä en tiedä, mitä se niin varsinaisesti kuvaa. En mä ole sitä keksinyt. Sen takia se on mulle pöytälaatikossa, ajattelin, että täällä nyt uskotaan kertoa, kun niin ei se muualle kellekään muille uskallakaan kertoa tämmöistä. No joo, käsään päästiin jo syntyihin syvyyn siellä takana. No ei täällä ole Kiitos. Kiitos. Erittäin mielenkiintoinen esitelmä kaiken kaikkiaan. Mä oon törmännyt tähän perihelikiertymään lähinnä Einsteinin kohdalla liittyen suhteellisuusteoriaan, jonka mä oon ymmärtänyt niin, että suhteellisuusteorialla on joku rooli tässä ajattelussa. Pitääkö paikkansa? Kyllähän se ensimmäisenä Einstein yleisen suhteellisuusteorian perusteella pystyi selittämään tämän perihelikiertymän, joka oli siihen saakka ollut iso ongelma. Ja se oli hyvin pitkään, niin tämä yleinen suhteellisuusteoria oli sillä tavalla hankala, että sillä ei ollut kokeellisia todisteita. Oli se valon taipuminen, kun se meni auringon ohi, ja sitten oli tämä perihelikiertymä. Ja ne oli varmaan 40-luvulle saakka taisi olla ainoat yleisen suhteellisuusteorian kokeellisia. Se oli niin kuin tämmöinen kuriositeetti. Ja sitten ne ennusteet, niin seuraava oliko se sitten ruvettiin mittaamaan valon, miten säteily käyttäytyy, kun se siirtyy gravitaatiokentässä alaspäin. Ne kokeet kai oli. Joo, nämä Mössbauer-kokeet semmoisessa tornissa. Joo, Mössbauer-kokeet oli seuraavat. Niitä oli näin vähän.
Ja sitten tuli semmoisia, että pantiin lentokoneessa laitettiin kelloja ja niitä kiertämään maapalloa eri suuntiin. Ja sekin oli aika jännä, kun ennen se oli tiedossa, että tämmöinen koe tulee. Niin teoreetikot kirjoitti artikkeleita, oli kauhean kiivas keskustelu, että mitä siitä tulee tulokseksi. Ne oli aivan eri mieltä. Ja sitten se, joka suunnitteli tätä, niin sanoi, että lopetetaan tämä keskustelu tästä, että annetaan luonnon kertoa. Että näin se, mutta niitä oli, just tämä tilanne oli näin, että niitä oli hyvin vähän. Ja nythän tilanne on sillä tavalla toinen, että nythän niitä kaivataan näitä teoreettista tietoa ja tarkkaa tietoa, kun tutkitaan ääriolosuhteissa. Astronomiset havainnot on niin kuin valtavan hyviä nykyään, ne on parantunut aivan eksponentiaalisella tavalla. Joo, sitten tämä satelliittitekniikka, GPS-järjestelmä esimerkiksi on semmoinen valtava testilaboratorio. Mutta se on niin... Siinä tällä hetkellä tosin, niin siinä on... Tämä oli tärkeä tuotenkin, ja on niin kuin edelleenkin se on myöskin DU antaa ihan saman tuloksen, koska se on pienessä gravitaatiokentässä, ne antaa identtisiä tuloksia. Vasta kun siirrytään, se on vähän niin kuin aina jos on joku malli, niin kuin insinööri tietää, kun tekee mallin, niin sitä ei saa soveltaa paljonkaan sen ulkopuolelle, mihin se on kehitetty. Sitten sen pitää päteä sillä alueella, mitä rakennetaan tai tehdään. Ja fysiikka toimii kuitenkin samalla tavalla. Siellä oli nyt sitten takarivissä oli hyvä. Aimonissa. Mä olen myös valmistunut aikanaan teknisestä korkeakoulusta arkkitehdiksi, joten tässä yhteydessä joudun amatööri tietenkin, mikä ymmärrän asiaa kuin takkaa, mutta sitä, nyt kun olen tutustunut tuohon Tuoman Burnhamin kuningasmalliin ja tutkimusteoriaan, joka olen yrittänyt opiskella, niin olennainen ero siinä mun mielestäni näyttäisi olla se tulkinta valon nopeudesta, joka suhteellisuusteoria määrittelee sen vakioksi, kun sen sijaan Tuoma pitää sen riippuvaisena maailmankaikkeuden laajentumisen nopeudesta. Ja onko nyt sitten niin, että tällä eri tulkinnoilla valon nopeudesta voisi näissä eri siirtymän laskelman lopputulemissa olla jo merkitystä? Eli voiko tästä lähteä etsimään niin selitystä näiden teorioiden yhden tulosten eroon? Joo. No, mulla ei nyt ainakaan välittömästi tule mieleen, että se vaikuttaisi tähän merikiluksen perihelikiertymän määrittämiseen. Että tosiaan tämä ero näissä lähtöolettamuksista se näyttäytyy niin, että suhteellisuusteoriassa aika on muuttuja ja kellon taajuus on vakio, tai valonnopeus on vakio, ja DU:ssa aika on vakio, eli absoluuttinen, ja kellon käyntinopeus muuttuu gravitaatio- ja liiketilan funktiona, että suhteellisuusteorialla on lähdetty rakentamaan silloin 200 vuotta sitten olosuhteessa, jolloin sitä fysikaalista mekanismia olisi ollut aika mahdoton oikeastaan löytää, mutta se oli hyvin onnistunut havaintojen matemaattinen kuvaus. Mutta siinä jouduttiin uhraamaan sitten tämä ajan ja etäisyyden koordinaatista suuren luonne sillä, että niistä jouduttiin tekemään muuttujia. Niiden avulla saatiin havainnot kuvattua hyvinkin suurella tarkkuudella meidän käytännön havainto-olosuhteissa. Tästä tuli just niin kuin Heikki tuossa alussa totesi, jos mä käännyn näin päin, niin kuuluu ehkä ääneni paremmin. Niin kuin Heikki totesi, niin postulaattitasolla eronahan on sitten se, että DU:ssa koko systeemi perustuu kokonaisenergian säilymiseen, jolloin voidaan aikaa ja etäisyyttä pitää koordinaatista suureena. Ja suhteellisuusteoriassa, kun aika ja etäisyys ovat muuttujia, niin siellä sitten toisaalta aineen lepo, massa ja valon nopeus ovat
ovat määritelty vakioiksi. Ja nyt EUn viitekehyksessä voitaisiin ihan noin yleisesti ottaen sanoa niin, että se, että kello käy hitaammin, kun se on nopeassa liikkeessä, niin kuvautuu sitä kautta, että osa energiasta tulee käytetyksi siihen liikkeeseen, jolloin se lepoenergia, joka määrää sen kellon käyntinopeuden, niin se jää hieman pienemmäksi. Eli me kuvaamme nämä erot fysikaalisen tapahtuman kautta. Suhteellisuusteoria kuvaa ne ennen kaikkea koordinaatistomuunnosten kautta. Määrätyllä tavalla suhteellisuusteoria kuvaa sellaisen ympäristön, jossa nämä newtonilaiset perusyhtälöt toimivat, vaikka sellaisissa olosuhteissa, joissa nämä suuret nopeudet tulevat vaikuttamaan. Mutta niin. Tässä on niin tämmöinen periaateero siinä, että miten mallit on rakennettu. Tämä DU kuvaa nämä ilmiöt näiden tapahtumien, eli ilmiöiden nopeus, atomikellon käyntinopeus muuttuu ja aika ja etäisyys pysyy samana. Hämmästyttävää kyllä, niin kuin matematiikan kautta voidaan nähdä, niin ennusteet ovat hyvin oleelliselta osin samoja silloin, kun me ollaan täällä heikon gravitaation alueella. Niin kuin Heikki totesi, niin ääriolosuhteissa sitten kosmologiassa nämä erot tulee sitten varsin merkittäväksi. Ja siellä joudutaan sitten nämä mittaustulokset tulkitsemaan uudella tavalla, koska nykyisissä mittauksissa niin mittaustulokset ovat myöskin mallisidonnaisia, eli niitä tutkitaan sen käytetyn teorian käsitteiden mukaisesti. Ja silloin niistä pitää ottaa se sanotaanko ensisijainen tulos, pitää sieltä erikseen kaivaa ulos, että sitä katsotaan, miten se toisessa mallissa näyttäytyy. Jos mä sitten tähän vielä ihan lyhyesti vielä vastaan, että niin heikon gravitaation tilassa ja lyhyenä aikana, niin tässä Merkurissa perihelikiertymä, niin siinä ei tarvitse ottaa ajan ja valottomuuden muuttumista lainkaan. Mutta jos otetaan pitempi aika, niin silloin joudutaan ottamaan huomioon meidän aurinkokuntamme laajeneminen. Ja silloin Merkuris liikkuu kauemmas, niin se varmaan perihelikiertymäkin sitten muuttuu, mutta siinä menee kuitenkin aika kauan. Mutta jo tämä aurinkokunnan laajeneminen, niin jos siitäkin puhun, niin siitäkin joutuu kirkon kiroukseen, vaikka on huomattava määrä evidenssiä, että näin on, että aurinkokunta laajenee. Se liittyy koko avaruuden laajenemiseen samalla tavalla. Joo, tässähän Heikki on tehnyt aivan erinomaisen työn tässä aurinkokunnan laajenemisen tutkimuksessa. Heikki löysi tällaiset korallifossiilitutkimukset, jossa on osoitettu, että korallifossiileissa siellä näkyy vuosirenkaan tapaiset rakenteet vanhoissa fossiileissa, jossa näkyy sekä vuosijakso että päiväjakso, jolloin me voimme miljardin vuoden päähän taaksepäin laskea, kuinka monta päivää on vuodessa. Ja tämähän oli semmoinen, mikä sekin tehtiin parikymmentä vuotta sitten. Joo, samoin sitten mä löysin nämä sedimenttikerrokset, jotka liittyy taas kuuhun. Ja sieltä löytyy aika tarkkaa dataa porareiistä, jossa on sedimenttikerrokset. Löytyy tietää kuinka paljon kuu on kiertänyt maata ja niin tietää kuinka paljon se on etääntynyt. Ja sitten jos käytetään tuomamallia, niin siinä joudutaan ottaa myöskin tämä kellon muuttuminen, kun selittää ne. Kyllä. Että se data on aika vahvaa. Joo, siinähän käy niin, että siinä tarvitaan tämä aurinkokunnan laajenemisen huomiointi. Ja tässä on suuri ero nyt näiden teorioiden välillä,
että suhteellisuusteoria, joka on paikallisteoria, siinä sovelletaan energian säilymistä paikallisiin gravitaatiojärjestelmiin, josta on päätelty, että paikalliset gravitaatiojärjestelmät, kuten galaksit ja aurinkokunnat, eivät laajene avaruuden laajetessa. Dynamic Universe-teoriassa, jossa koko avaruuden gravitaatio rakentuu kaikista paikallisista gravitaatioista yhteen, se kaikki on kytköksissä yhteen. Siellä väistämättä samainen energian säilymisen vaatimus johtaakin päinvastaisen päätelmään, eli siihen, että paikalliset järjestelmät laajenevat suorassa suhteessa koko avaruuden laajenemiseen. Se on hyvin suuri periaatteellinen ero, ja Heikkihän on laskenut siitä hyvin monella tavalla näitä todennut Fitsan parana kuuluu näihin nämä erot, että siellä löytyy muun muassa nämä vanhat auringonpimennykset, Joo, sieltä löytyy jo. jotka osuvat kohdalleen vaan kun me huomioimme tämän paikallisjärjestelmien laajenemisen. Sitten siellä oli nämä sedimenttikerrokset, joissa saatiin kuukauden päivien lukumäärät. Ja sitten oli nämä fossiilikasta saatiin päivien lukumäärä vuodessa. Kaikki puolsivat sitä, että paikallisjärjestelmät laajenevat. Mikä oli Minusta tämä on hauska katsoa sitä, että ei tarvitse kaukoputkia, vaan niin kuin mä käyttänyt tämä aurinkokunnan ja tämä historia, niin se on sinne kiveen kirjoitettuna. Sieltä voi ottaa näytteitä milloin vaan. Tarvitsee pikemminkin mikroskooppia. Mikroskooppia tarvitaan sitten jo. Fysikaalista teoriaa voidaan arvioida 3 kriteerillä, ainakin 3 kriteerillä. Yksi on, että onko se tosi. Toinen on, onko se tarkka. Ja kolmas on, onko se hyödyllinen. Jos ajatellaan ensimmäistä kategoriaa, niin esimerkkejä teoriasta, jotka ei ole tosia. Maakeskeinen kuva, flogiston teoria, eetteriteoria. Kaikki ne on osoitettu, että ne ei ole tosia. Sitten otetaan sellaista, jotka on tosia, mutta ei ole tarkkaa. Esimerkiksi Newtonin mekaniikka on kyllä tosi varmaankin. Ja se on nimenomaan hyödyllinen. Ei me ole tuomittu sitä mitenkään. Se on hyvä. Sillä me saadaan ihminen kuuhun ja takaisinkin ja saadaan ammuttua tykillä määrättyyn paikkaan ja niin poispäin. Se toimii kyllä käytännössä. Se on hyödyllinen teoria, on ilman muuta. Ja Newtonin arvo on suuri. Otetaan suhteellisuusteoriaa, niin en mä tiedä, onko se kovin monta fyysikkoa, joka sanoo, että se on tarkka, koska sehän ei selitä kaikkea. Ja se ei ainakaan ja kvanttimekaniikka, ne on ristiriidassa joka tapauksessa. Mutta onko se hyödyllinen teoria? Se on sen ansiosta me pystytään melkein senttimetrin tarkkaan päättämään, missä kohtaa me ollaan maapallolla tällä hetkellä. Siellä on paljon hyödyllisiä ennustuksia, jotka pitää paikkaansa. Kyllä se hyödyllinen teoria, mutta en mä usko, että se on oikea mikään lopullinen sana, mutta ei se siinä mielessä ole se on ehkä loppujen samaan kategoriaan kuin Newtonin mekaniikka. Siitä oli aikanaan hyötyä, mutta sitten mentiin eteenpäin. Aivan, ihan samalla tavalla näin. Se on, että se on tietty alue, missä se toimii hyvin, ja kun mennään kauemmas, niin, mutta ei sen takia niin mistään tämmöistä teoriasta ei saa tehdä uskontoa. Ei, joo. Mä olisin jatkanut vielä siitä tästä aurinkokunnan laajenemisesta, niin eräs melko uusi mittaus, josta kuulimme vasta muutama vuosi sitten, niin koska ne on uusia mittauksia, niin transponderitekniikalla, eli edestakaisen radiosignaalin avulla on mitattu Maan ja Marsin ja Maan ja Merkuriuksen välisen etäisyyden kehittymistä useamman vuoden aikana. Ja raportti, joka tästä julkaistiin, niin totesi, että nämä mittaukset osoittavat, että aurinkokunta ei laajene. Sitten kun löysimme Heikki taas tässäkin löysi sen artikkelin, jossa tämä analyysi oli kerrottu, niin siellä oli käytetty mittauksissa, nimetty se jopa Einstein-efektiksi, jolla korjattiin niitä kellolukemia, jotka oli aikaisempina vuosina mitattu, koska silloin ne on tapahtuneet erilaisessa aikakehyksessä. Ja nyt kun me tarkistimme, että minkälainen vaikutus niillä oli, niin niillä oli tarkalleen se vaikutus, että kun niitä korjauksia tehdä, niin me saamme tarkalleen aurinkokunnalle sen laajenemisen, jolla koko avaruus laajenee.
olen ollut yhteydessä tähän australialaiseen geologin, joka 1980 niin tutki näitä sedimenttikerroksia ja hänellä on parhaat mitä kellään sillä alalla, niin 80 vuotta yhtäjaksosta kerrosta ja ne on todella hyvät ja tarkat hänen tuloksensa, että niillä pystyy hyvin, niin kuin ei millään muulla pysty selittämään muuta kuin tuon mallilla niitä tuloksia, mutta ei hän sitten kuitenkaan itse usko siihen, että aurinkokunta laajenee, kun näitä on näitä julkaisuja, jotka kertoo, että se ei laajene. Niin ei hän usko siitä huolimatta, että hänellä on paras data, mitä kenelläkään. Joo, siis nehän on siis aivan hämmästyttävän tarkkoja ne mittaukset. Ja tämä ymmärtääkseni tämä Merkuriuksen mittaus on tehty Merkurista kiertävän satelliitin etäisyydessä. Eli sen rata, kun tunnetaan niin suurella tarkkuudella, ja kuitenkin tämä aurinkokunnan laajeneminen on semmoista tasoa, että maapallo etääntyy auringosta tasoa, oliko se 11 metriä vuodessa. Tässä satelliitissa muuten, mistä puhut, niin siellä oli useita meidän tekemiä detektoreita. Ne tosin mittasi röntgenspektrejä Merkuriuksesta. Joo, siis Heitin detektoreitahan on ollut näissä kyseisissä satelliitissa mukana. Hyvä. Sitten se kyllä sitten tekivät, sitten kun se oli kokeet tehty, niin sitten annettiin tehdä sellainen kova laskeutuminen, että pudotettiin sinne satelliitti sinne pintaan. Joo, mutta mulla on niin säilynyt sillä tavalla kiinnostus. Menin heti teollisuuteen menin jo ennen kuin mä valmistuin TKK:ta, niin mä menin Outokummun fysiikanlaitokselle töihin. Ja se oli siihen aikaan harvinaisen hyvä tutkimuslaboratorio, niin kauan kuin se oli olemassa. Ja että se niin mahdollisti sitten, pystyi pitämään hyvin yhteyksiä eri puolille maailmaa. Ja sitten varsinkin kun sitten ryhdyttiin tekemään näitä mittalaitteita näiden yliopistojen ja instituuttien satelliitteihin, niin niissä tuli pidettyä enemmänkin yhteyttä näihin tutkijoihin, vaikka me oltiin niin kuin mä sanoin, että me niin kuin hiotaan linssejä, että meillä tutkijat saa sitten katsoa niitä kohteita. Ja röntötti sitten takataan se. Joo, mä olen siis Jouko Röntötti, harrastaja ja kiitän asiantuntijoita, tutkijoita omasta koko ryhmän puolesta. Eli nyt mä haluaisin kysyä, että aika oleellinen asiahan on tämä, että laajeneeko nämä meidän linnunradat tämän maailman, hän tiedetään tai uskotaan, että tapahtuu tätä laajenemista maailman kaikkeudessa. Eiköhän se ole lähtökohta nykyään. Mutta vaikuttaako se sillä lailla niin kuin aurinkokuntatasolla tai galaksitasolla tai niin edelleen? Ymmärtäneette kysymyksen? Joo, näin, jos sitä kysyy tuolta yliopistolta, niin ne sanoo, että ei laajene. Gravitaatioon sidotut systeemit eivät laajene. Se on, mutta nyt on, ei ainoastaan minä, vaan niitä on kasvava määrä näköjään. Rupeaa tulemaan julkaisuja, jota ei kyllä julkaista kaikissa parhaissa lehdissä, mutta tulee enemmän ja enemmän evidenssiä, että tämä laajeneminen on universaali ilmiö, joka ihan samalla tavalla laajenee aurinkokunta ja laajenee galaksi ja galaksien etäisyydet. Mutta se, että niin galaksitkin on ajateltu kauan, että on iän kaiken ollut ihan sama kokoisia, ne ei ole laajentunut. Jos menet New Yorkin luonnontieteelliseen museoon, niin kun siellä esitetään kuva avaruudesta, niin siellä on galaksia, niin sieltä alkupäässä ja loppupäässä on siellä piirretty samankokoisiksi. Joo, ei se. Tästä ollaan eri mieltä tästä asiasta, mutta niin jos mä tästä niin yrittäisin tehdä jonkun julkaisun jonnekin, niin nehän heittää sen takaisin ja sanoo, että eihän se laajene. Joo. Niin tässä on nyt juuri siitä, niin kuin sanoin, että suhteellisuusteoriassa tätä energian säilymistä sovelletaan paikallisjärjestelmään ilman, että sitä on kytketty muuhun avaruuteen. Tämä on se on se ero. Ja Dynamic Universeissa taas, niin kun me ollaan katsottu holistisesta näkökulmasta, niin silloin nämä osarakenteet,
noudattavat sitä samaa energian säilymistä ja samaa, tätä kautta myöskin samaa laajenemista kuin kokonaisuus. Niin kuin tuossa nähdään, laskee. Sen sijaan atomaariset systeemit, siis kappaleet atomeista ja molekyyleistä muodostuneet kappaleet eivät laajene. Joo, siinä on sitten se suuri ero. Joo. Saako harrastaja todeta tässä yhteydessä, että kyllähän tämä nyt on aikamoinen epävarmuus, kun ajatellaan siis, että eikö näin suuria etäisyyksiä pystytä mittaamaan? Mä harrastajat kysyn. No niitähän on, niin kuin Tuomo sanoi, niin on mitattu, mutta kun siitä tulee tulos, että se laajenee, niin sinne pannaan sellainen lisäkerroin, joka sanoo, että ei laajene. Näin. Harrastelijahan minäkin tietenkin olen, että minä olen tämän alan, olen seurannut tätä aihetta niin kuin sillä tavalla katsomasta, joskus lähempänä ja joskus kauempana, mutta harrastelija tietysti. Että sen takia en niin tätäkään esitelmää voisi muualla pitää kuin täällä. Inssi siellä henki. Joo, ja toinen jatkokysymys. Palataan tähän aiheeseen Merkuriuksen veriheinisiirtymään esimerkkinä. Miten suhteellisuusteoria on voitu verifioida? Onko mitään muita sellaisia astronomisia havaintoja, josta voitaisiin niin vastaavaa löytää? Eikö maapallon veriheinisiirtymä tai kiertymä ole mitattavissa samalla tavalla? Tai esimerkiksi Jupiterin kuiden liikkeestä, voisiko sieltä saada niin vastaavia mittauksia aikaan? On se yksi tuttu on näitä, tehnyt parikin julkaisua näistä Jupiterin kuista ja ne tulokset viittaa just, että ne etääntyvät. Niin tosiaan siinä on niin kaksi asiaa, että verihelikiertymässä nämä teoriat, Dynamic Universe ja suhteellisuusteoria, ne antavat ihan saman tuloksen, mutta sen sijaan on kyse siitä, että liittyykö tähän verihelikiertymään sen säteen muutos. Ja mulla näyttää siltä, että tämä ongelma tulee tästä ekvivalenssiperiaatteesta, joka lähtökohtaisesti perustuu tähän Einsteinin hissiajatuskokeeseen, että emme tiedä, että vaikuttaako meihin kiihtyvyys vai vaikuttaako meihin gravitaatio. Mutta nyt jos me ajatellaan liikkeen ekvivalenssiperiaatehan sanoo, että vapaa pudotus ja liikkeen saaminen geogravitaatiotilassa ovat keskenään ekvivalentteja. Nyt kun me kiihdytetään kappaletta kiihdyttimessä, niin me itse asiassa tuodaan siihen lisäenergiaa. Sehän näkyy siinä suppean suhteellisuustyön yhtälössä, että kokonaisenergia on m plus delta m kertaa c toiseen. Eli me lisätään energiaa. Vapaassa pudotuksessa se kappale saa energian omasta gravitaatiostaan. Me emme tuo siihen lisää energiaa. Eli toisin sanoen, niin me voimme päätellä, että suhteellisuus tai siis ekvivalenssiperiaate loukkaa energian säilymistä. Se on aika hyvin perusteltavissa ja oma käsitykseni nyt tästä perihelikiertymään niihin laskelmiin liittyvästä säteen kehittymisestä niin liittyy juuri tähän, että siellä on niin liikaa liikkeen energiaa, jolloin se vähitellen tulee näkyviin. Ja käytännössähän se näkyy sitten teoriassa, siis suhteellisuusteoria tunnustaa kuitenkin, että kun me olemme 3 kertaa Schwarzschildin kriittisen säteen etäisyydellä tästä massapisteestä, siis mustan aukon lähellä, niin silloin radat tulevat epästabiileiksi. Mutta sitten kun me laskemme se tämän energian säilymisen pohjalta, niin ne eivät tule epästabiiliksi. Ja toisaalta me voidaan sitten sanoa, että tämä epästabiilisuushan ei tule yhtäkkiä, vaan se kehittyy vähitellen. Että ei siellä ole semmoista kohtaa, että se yhtäkkiä tulee epästabiiliksi, vaan on aika luonnollista, että täällä missä nämä efektit ovat heikkoja, niin tosiaan Merkuriukselle tarvitaan sen
100 000 tai 1 000 000 kierrosta, että siinä sitten tulee näkyviin sitä säteen kasvua. Mutta niin kuin Heikki tuossa totesi, on hyvin mielenkiintoinen juttu, että ollaan verrattu näitä oppikirjoja, alan oppikirjoja, niin yleensä tämä laskelma tehdään niin, että todetaan, että meille riittää tämä tarkkuus, jossa tarkastellaan, joissain kirjoissa lasketaan vain 1 kierros. Ja todetaan, että heikossa gravitaatiossa Merkurius toimii, niin ei olla kiinnostuneita siitä, että mitä tapahtuu monella kierroksella. Mutta että en halua ottaa siihen, niin kuin todetaan, niin suhteellisuusteoria on ollut hyvin käytännön, siis tarpeellinen teoria. Ja ihan rehellisesti sanon, että Dynamic Universe-teoriaa ei missään tapauksessa olisi löytynyt ilman suhteellisuusteoriaa. Että siitähän on näkynyt suunnilleen nämä matemaattiset vuorovaikutukset tai suhteet eri asioiden välillä. Ja kysehän on vain siitä, että nähdäänkö me näissä samoissa asioissa niin toisenlainen matemaattinen lähestyminen sen sijaan, että syytetään, että liikkeessä oleva kello kokee hidastunutta aikaa, vai todetaanko, että kello käy hitaammin, mikä tietysti noin arkiajattelussa on aika paljon yksinkertaisempi asia. Ja tämähän on sillä tavalla mielenkiintoinen, että tässä Dynamic Universe-rakenteessa niin tämä kellonkäynti voidaan perustaa kvanttimekaniikan emissioaallon pituuden lausekkeeseen ihan suoraan, koska me saamme sieltä sen, että se tulee olemaan verrannollinen sekä lepoenergiaan, tai tulee olemaan lepoenergiaan tarkkaan ottaen lepoliikemäärään m kertaa c, jossa liike vaikuttaa tähän massatekijään ja gravitaatio vaikuttaa tähän c-tekijään. Ja niin kuin Petri Lievonen, joka tässä mun vieressäni istui, niin hänhän on tutkinut näitä formalismeja hyvinkin perusteellisesti, niin toteat, että kyllä itse asiassa yleinen suhteellisuusteoria pakostakin johtaa päätelmään valon nopeuden muuttumisesta. Siis se muuttuu sekä paikallisen valon nopeus muuttuu paikallisen gravitaatiopotentiaalifunktiona, mutta sitten se väistämättä myöskin suhteellisuusteorian perusrakenteen pohjalta kytkeytyy tähän avaruuden laajenemiseen. Että meidän 4. ulottuvuutta nimitetään ajaksi, ajansuunnaksi, mutta sen yksikkö on c kertaa delta t tai c kertaa t, eli c metriä per sekunti kertaa sekunti, eli 4. ulottuvuutta mitataan metreinä, mutta nimitetään ajaksi. Ja jos me sanotaan, että avaruus on 13,8 miljardin vuoden ikäinen ja tulkitaan se tämän CT:n avulla, niin se onkin, me olemme 13,8 miljardin valovuoden päässä samasta lähtöpisteestä, siis 4. ulottuvuudessa. Ja ainoa geometria, jossa kaikki pisteet ovat määrätyllä etäisyydellä määrätystä pisteessä, niin se on pallopinta. Eli me ei loppujen lopuksi tarvita muuta kuin ihan samojen asioiden hieman toisenlaista tulkintaa. Ja yksi näistä on tämä insinööreille aina niin tärkeä dimensioanalyysi, että mitataanko me aikaa metreinä vai sekunteina. Ja on parempi aina pysyä siinä. Toinen ja on mielestäni semmoinen harhaanjohtava käsitesekaannus, joka syntyy siitä, että sanotaan, että massa on energian ilmenemismuoto. Kuitenkin massaa mitataan kilogrammoissa ja energiaa jouleina, joka on kilogramma kertaa metri per sekunti toiseen. Ja tästä me niin kuin nähdään, oikeastaan päädytään siihen, että me kuitenkin me joudumme käsittelemään tässä Dynamic Universessa nimitän massaa energian ilmentämisen substanssiksi. Se ilmentää energiaa, kun sillä on liikettä, tai se ilmentää energiaa, kun se on vuorovaikutuksessa muun massan kanssa ja synnyttää tämän gravitaatiovuorovaikutuksen.
Eli loppujen lopuksi on hirveän pienistä asioista, missä sitten se kokonaiskuva saattaakin rakentua ihan toisella tavalla. Ja kyllä tässä ennen kaikkea on niin kuin kysymys siitä, että voimmeko me löytää sen määrätynlaisen yksinkertaisuuden kaiken tämän moninaisuuden takaa. Ja silloin kun se yksinkertaisuus löytyy, niin silloin tämä matematiikka yksinkertaistuu aivan dramaattisesti. Ja tämähän tarkoittaa samalla sitä, että nyt kun avaruus saa sen lepoenergiansa, itse asiassa liikkeen energian, jos meillä on massa kaukana ja sen painopiste tai massakeskipiste on keskellä, niin se massa saa liikkeen omasta gravitaatiosta, menee singulariteettiin ja nyt me luovutetaan se takaisin, jolloin me ei tarvita erillistä mystistä Big Bangia, joka synnyttää tämän energian, vaan se syntyy ihan samoilla luonnonlailla, mitä me havaitaan täällä meidän jokapäiväisissä kokeissa. Ja nyt tämä James Webb-teleskoopin aikana, niin se eräs mielenkiintoinen seuraus on se, että nyt kun me ollaan tässä singulariteetin lähellä, niin valonnopeus ja sitä kautta tämä energiatila on valtavan paljon suurempi, jolloin kaikki tapahtumat ovat käyneet hyvin paljon nopeammin. Ja nythän on ihmetelty sitä, että nyt James Webb-teleskoopilla on nähty näitä hyvin varhaisia galaksia, jotka ovat nykyisiin malleihin nähden aivan liian nopeasti kehittyneitä. Ja tässä niin kuin monet asiat niin näyttää enemmän sitten hyvin yksinkertaisella tavalla kohdalleen. Mutta että malli ei ole, hyvin, vaikka tuossa voidaan sanoa, että mikä on tosi ja epätosi, niin olisin aika paljon varovainen ja sanoisin, että mikä on totta ja ei totta, niin se on ennen kaikkea siitä, että se kuvaa joko laajemmin ja tarkemmin, niin kuin totesit, ja sitten toinen malli kuvaa, ja sitten tämä ymmärrettävyys on tärkeää, että jos me voimme pitää ajan ja etäisyyden meille luontaisina koordinaatista suuroina, niin me voimme kuvata ymmärrettävästi asioita, mutta että se, että samanaikaisuus on suhteellista, niin se on hyvin vaikeaa, mutta matemaattisesti toimivaa. Kyllä se matemaattisesti voidaan hallita, mutta sitä on vähän vaikea arkipäivään ainakaan tuoda. Joo, yksi asia, jota mä tutkin sinun kanssa kauan sitten, ja joka on ihan selvä semmoinen ilmiö, että jos meillä maapallohan kiertää aurinkoa, rata on eksentrinen, että se on kauempana ja lähempänä auringosta, niin silloin atomikello, niin se käy hitaammin, kun se on lähempänä aurinkoa. Se ero on aika suuri. Ja sitten mä yritin tutkia sitten sitä, että käykö atomikello ja kideoskillaattori, käykö ne samaa tahtia. Mä ajattelin, että tämä olisi hieno juttu, jos ne kävisi eri tahtia. Ja mä hartaasti tutkin tätä ja mä tutkin vielä, miten heilurikello käyttäytyy eri gravitaatiokentässä. Ja, no niin, tulos oli tästä atomikellosta ja kideoskillaattorista, että minä päädyin siihen, että ne käy kyllä niin kuin samaa tahtia, että sillä minä en saa tätä eroa näkyviin. Mutta mä niin paljon mietin niitä kelloja, että tuli, kun sä mainitsit tämän, sillä pitäisi olla jotain hyötyäkin sillä tutkimuksella. Ja mä joskus ääneen ajattelin kotona, eikä vaimo sitä hirveän paljon tykkää. Niin hän sanoi, että no, kaikkihan tietää, että jokainen kello käy eri tahtia. Se oli tämmöinen loppukevennys tietysti on aina paikallaan ja tietysti hauska todeta, että kertaus on myöskin opintojen äiti, että näitä teemoja ollaan täältä käsitelty aiemminkin aina, vaan mielenkiinto kasvaa ja keskustelu osuu monessa kohtaan sitten taas lähti käyntiin. Ja jos täällä olisi ollut joku lehtimies, niin varmaan se tästä jonkun juonenkin olisi kehittänyt. Että tässä nyt on sitten Newtonin, Einsteinin teoriat ja nähty kehitystä historiassa sitten, ja nyt on sitten DU-malli, niin nyt voidaan sitten kysyä, että kuinka loogista tämä historia sitten on, ja tuleeko vielä DU-mallillekin haastajia tässä lähiaikoina ja ollaan myöhemminkin. Ja sitten kyllä se varmaan kaikkia jää pyöryttämään, että
kun ajattelee kuinka suuri tuo maailman muutos nykyisen puheen mukaan maailmankaikkeuden muutostapahtuma on niin valtavia verrattuna aikaisempiin oppeihin ja Einsteinin aikoihinkin silloin avaruus käsiteltiin niin kuin koko ajan saattisen niin näköisesti. Niin Sitten on tämmöinen pieni siirtymä tai säteenmuutosongelma sitten jo tarpeeksi pitkään aikaa, niin siitä tulee sitten näitä valtavia vyörähdyksiä, että joko lähtee planeetta tai kuu radaltaan tai sortuu sinne gravitaatiokeskuksen paikallisesti, niin onko sieltä nyt maailmankaikkeudesta sitten tai aurinkokunnastakaan niin mitään planeettaa poistunut sitten? No, Löytynyt on yksi. mikä? Yksi on löydetty, joka ajateltiin niin kuin teorian mukaan olemaan, niin se sitten löytyy. Vai tarkoitatko se, että mikä oli tuossa Jupiterin ja Marsin välissä, kun on asteroidivyöhykkö, joka on jäänyt kokoontumatta, onko se hajonnut vai ei ole kokoontunut koskaan planeetaksi? Niin, sekin on mielenkiintoinen, tärkeä. En mä tiedä, onko joku laskenut paljonko siinä olisi massaa. Mutta siinä on niin yhden planeetan paikka, siinä jopa tämä Ari Leinon sarjassa, tai sitten mikä se on se joku vanhemmin esitetty. Vesa. Kyllähän maailmankaikkeudesta on löytynyt planeettoja ilman aurinkoa. Joo. En tiedä miten ne on syntyneet, mutta siis periaatteessa saattaa olla, että on jostain karanneet tai sitten se aurinko on hävinnyt. Mutta on siis löydetty planeettoja ulkoavaruudesta, joilla ei ole aurinkoa. Niitähän karkaa sillä tavalla, että niin 3 kappaleen probleema on semmoinen vähän hurja ratkaistava. Että silloin niin on semmoisia ratkaisuja sitten, että se 3. pyörä sitten lähtee karkuun. Joo. Että sillä tavalla voi karata kyllä. Tietenkin niillä pitää olla massaa sitten, ja niitähän on raskaampia planeettoja ja näin, mutta on mahdollista, että karkaa ihan näin. Tällainen riski tunnistettiin 1700-luvun puolenvälin jälkeen Ranskassa. Silloin nämä astronomiset havainnot olivat hämmästyttävän tarkkoja ja pääteltiin, että Saturnus, oliko se niin päin, että Saturnus karkaa ja Jupiter putoaa kohti aurinkoa. Ja siitä Ranskan tiedeakatemia julisti sitten kilpailun matemaatikoille haasteen siitä, että onko tässä, pystytkö selvittämään, että onko tässä maailmanloppu tulossa. Ja sitä aika pitkään laskettiin, niin siinä oli Euler ja olisiko siinä oli joku muu näitä huippumatemaatikkoita, jotka eivät kyenneet laskemaan sitä, mutta Laplace onnistui laskemaan sen ja nämä havainnot selittyivät jollain 600 vuoden jaksolla, jonka hän löysi siellä jonkun pienen lisätermin tai 3. kertaluokan tarkkuustermin avulla. Mutta että siis aivan käsittämätöntä tarkkuutta ovat pystyneet tekemään sekä matemaattisesti että havainnoissa. Anteeksi, milloin tämä oli? Se on 1700-luvun loppupuolella. Se löytyy varmaan sieltä, en muista oliko se siinä mun lyhyt historiakirjassa mainittu, mutta silloin mä sitä tein, niin mä törmäsin näihin mielenkiintoisiin. No nyt kun maailmanloppuennusteisiin mennään, niin niin kuin nyt ajatellaan, että kato auringon lämpötila koko ajan kasvaa tiettyä vauhtia, niin tämähän ei kuulemma, täällä elämä ei säily 600 miljoonaa vuotta kauempaa näiden tähtitieteilijöiden mukaan, mutta onneksi tämä aurinkokunta laajenee, niin täällä vielä ehkä vähän viileneekin vielä 2 miljardin vuoden kuluttua, jos täällä muuten niin käytetään sievästi, niin täällä voi asua. Ei, tämähän oli, Heikkihän teki tästä hyvin tarkankin laskelman tästä, että millä tavalla tämä, kun yhdistetään auringon säteilytehon kehittyminen, joka tunnetaan ymmärtääkseni kohtalaisella tarkkuudella, ja sitten tämä avaruuden laajeneminen, niin voidaan osoittaa, että silloin planeettojen synnyn jälkeen tasoa 3-4 miljardia vuotta sitten, niin maapallon merivesien lämpötila arvioiksi 35 astetta
Niin tämä on pysynyt elinkelpoisena elinkelpoisena. vuotta. Ja myöskin Marsissa on ollut silloin juoksevaa vettä ja siitähän on nyt saatu havaintoja päätelty, että siellä on ollut juoksevaa vettä, mutta se on selittynyt sillä, että se on ollut 25% lähempänä aurinkoa muistaakseni. Joo, ettei... Eli se on ollut ihan huomatta. Siihen käytetään aikaa, tietenkin tutkijat käytetään aikaa siihen, yrittää keksiä erilaisia kasvihuoneilmiöitä, jotka yhtä aikaa on sattunut näille molemmilla planeetoilla ja pitäneet tämän lämpötilan. Mutta... Joo, siinä on. No, joo. Joo, se on ihan mielenkiintoista tietää, että kyllähän se amatööri tai harrasteli, kaikki tiedemiehet itse asiassa harrastelijoita, niin puheenjohtaja myös, niin tässä nyt on kyllä saatu selvyyttä, että on tämmöistä pakenemista ja putoamista sitten gravitaatiota kohti. Ja se on aika helposti käsitettävissä. Nyt tuli ilmeen se, että jonkinlaisen selityksen löytyy huojunallekin sitten. Että täytyy toivoa, että näitä voimia ja vastavoimia koko ajan löytyy, koska muutenhan tässä tapahtuu hirveitä koko ajan. Ja nyt Tuomohan on vastannut kaikkein parhaimmaksi, että kun puhutaan huojunasta, niin Tuomo-systeemissä niin koko universumi huojuu siinä mielessä, että se laajenee ja sitten joskus taas supistuu, mutta nyt mennään jo niin suuriin dimensioihin, että varmaan meilläkään siitä huolimatta, että Tuomo on paikalla, niin täysin nyt puheet tällä kohtaa, mutta tämä oli erittäin mielenkiintoinen ja tilaisuus ja Heikille kiitos tästä ja kaikille kommentoinnista. Keskustelukin oli varsin antoisaa. Kiitoksia.